Aalto tulee ruusi. Ten, nine, eight, seven, six, five, four. Näin sieltä sitten ensimmäinen aafinoinnin lähtee käyntiin. Tarki paikalta uudelleen kaupalla. Säiden säädettyä. Tuli varas lähtö. Tehdään kauppan kootusta. Meillä on yhdessä uudelleen kauppavaras lähtö. Kyllä. Kerrotaan käyntiin kohtaan elää kuukaa. Meillä on muutettu taistumaan. Sillä on niin teistä palaterossa ja kärkikoina Haatanen kakkonen, Oranen tällä hetkellä kolmantena. Sitten oli Armaa neljä kiinnitystä, viides Saarinen. Kuudes sivuksi, seitsemäs sivuksi, kahdeksas. Silloin on yhdeksi poikeinen kymmenes. Ja vielä yksi kieltä toivoa tulla kääntymään. Tämä on herkoa kopparina. Go! No niin, vielä 33 minuuttia väliä. Tässä katsotaan tässä hevosissa. Toinen pikkasen tipahti tuolle. Tuntuu kaukana joka mielessä, että mitkä tämä painitaan. Tuntua enkaat parvetissa kiinni ja kovaa menoa, niin päästään vielä tähän kärkikakkailuun. Sillä välin Valanderin Haatanen saamassa toistoradakorttien edessä ja kiertoa pääsuorannistuilla Valanderin kärkissä. Haatanen ennen perässä kakkosena kolmiinsa ei äänellä. Tulee ihan laittamassa iskuisöörikössä Haatanen vielä tällä hetkellä. Välillä täytyy vähän lähempänä haistelemassa ongelmia kyllä haussia ja varmasti löytyy. Ja sitten tässä kärkäkoidalla oleva kärkäkaksi kohta takana. Eli siellä oli nimiltä Morttiläinen kärkäkaksi kohta takana. Ollaan puolivälissä. Kärki taas tuolla menee kärki, eli kärki tuolla nyt tuohon pääsuoralle. Sitten siellä on Sampa kolmantena, 59 sekkaa alle viimeisestä. Kyllä ylitettä ajasta Oroten Haatasta perässä, 20 jäljellä. Thank you.
Vähän edelleen valanteet kärjessä, noin kakkonen, kolmasena. Sitten tarvitaan varmaan neljäntenä. Kymmenen ottaa rallia. Kärki kolmesta pääsee. Varmasti siitä omalle kierrokselle. Maalit. Näin kaikki liikkuu maalit.